Tervetuloa seuraamaan meidän kesän 2025 kesän reissua Norjaan ja Ruotsiin. Ja ensimmäisen päivän matka ei ole oikeastaan mitään materiaalia. Lähdettiin kotoa Kajaanista ja pysähdyttiin Jyväskylässä Pandan tehtaan myymälässä. Pieni tauko Tampereella ja sen jälkeen ajettiinkin suoraan Naantalin satamaan, jossa oltiin sitten yötä. Ja ensimmäisen päivän olikin oikeastaan ajomatka satamaan. Seuraavana aamuna olikin sitten lähtö laivalla Naantalista Kappelsääriin. Matkalla satamaan nähtiin sitten tämä maailman suurin risteilyalus. Ruotsin lippu tuolla ylhäällä. Nyt alkoi pelottaa. Siellä on myös Norja ja Suomen. Welcome on board. Welcome on board. Hei! Naantalin aurinko loistaa kirkkaana niin kuin näkyy No ei edes kovin kirkkaan. nimenomaan. Tuo puolustusvoimien vene. Hei, paljonko jonoa tuolla on? Tosi paljon. Osaakohan isi ajaa tänne autoon? Nyt alkoi vähän epäröittää. Tänne me tullaan nyt. Tuolla on jokoja. Tai mä tiedä, onko ne jokoja. Mihinkä meidät ajettiin? Yläkannelle. Laivassa auto saatiinkin parkkiin, otettiin laivasähköä asuntovaunuun ja sitten oman huoneen kautta löydettiinkin kansille katsomaan hieman maisemia. Ja lähdön aika koittaessa niin olikin kova sumu ympärillä. Ei nähnyt kovin paljon ympärillä. Kappelsäärin satamasta ajettiin vielä 100 kilometriä Tukholmaan ja mehän majoituttiin Tukholmassa Bredäng Camping-nimisellä leirintäalueella, joka on lounaispuolella Tukholmaa.
Leirintäalueen vieressä oli Bredängin metroasema, josta päästiin helposti Tukholman keskustaan. Matka hinta oli reilu 2 € ja lapset saivat matkustaa aikuisten lipulla. Ja pankkikortti toimi maksuvälineen. Tukholmassa kierreltiin vanhaa kaupunkia lävitse ja tutkittiin kaikkia rakennuksia hieman ulkopuolelta, ei niinkään sisäpuolelta. Sattuipa meidän eteemme myös vahdinvaihto Kuninkaanlinnan pihalla. Vanhan kaupungin jälkeen käveltiinkin sitten rantaa pitkin kohti Vaasan museota. Ja Vaasan museossa käytiinkin sitten katsomassa 1600-luvulta peräisin olevaa laivaa, joka on nostettu Tukholman saariston edustalta, joka tosiaankin kaatui jo heti neitsytmatkallaan. Vaasan museon jälkeen kierreltiinkin hattuputikki läpi ja sen jälkeen palasimmekin metrolla takaisinpäin. Ja tokihan, koska Tukholmassa oltiin, pojille oli erittäin tärkeää päästä näkemään Mojang Studiosin eli Minecraftin tekijöiden firma, mutta ei ollut auki. Ja toki illalla sitten Noa halusi käydä myös uimassa. Tänä päivänä lähdettiinkin sitten kohti Kolmårdenin eläintarhaa ja perinteinen hölömörkö kyltti oli tien varressa eteläpäin ajettaessa. Kolmårdenissa tosiaankin on siis norsuja, kirahveja, sarvikuonoja ynnä muita hieman eksottisempia eläimiä, mitä meillä päin ei näy. Sympaattisen näköistä. En mä silti tonne haluis. Varsinkin kun tuolla on noita maailmanpallottajia. No, ne on pienempi paha. Kyllä kun tuommoinen takapuoleen pistää tuolla sarvellaan, niin saat
Eli zoomaa siihen. Ota oikein kunnollinen lähi. Gjort eller något också. Där är den. Ja, där är en. Titta! Ja, det är den tagit lite. Wow, vad Kun otetaan tuon häftigt. päälle. De rör sig så coolt också. Och där, titta bebisar! Oi! Ihan pieniä. Bebisar! Pieniä kirafeja. Pieniä kirafeja. Et joutuu videolle tai kuvaa. Kolmorrenin eläintarhan jälkeen ajettiinkin sitten pitkä tovi ja yöpaikka etsittiin erään järven rannalta. Seuraavana päivänä matka jatkuikin eteenpäin ja ajettiin maaseutumaisia kyläteitä pitkin kohti isompia teitä ja isompia kaupunkeja. Karlstadissa pysähdyttiinkin Vänernjärven rannalle, mutta siellä ei voinutkaan uida, koska sinilevää oli vedessä. Jatkettiinkin matkaa kohti länttä ja Osloa. Nyt on raja. Ollaanko me kohta tuolla? Älä, se on poliisiradio. Mitä teit? Ei mitään. Mä otan sun yhteydessä. Ei, kuulen musaa. Kula-asema lähettää ulinaa. Kai nyt väänsi sielläkin rakkitaajuudelle. Eikä se ole käijetty olla tulari. Ja itse olet kulalla. Aina me vaihtu vastaan. Mitä on käytössä sellaisia ovat? Anteeksi, odotat kotiin. Nyt ollaan Norjassa. Onko siis nyt Norjassa? Joo. Onko tuolla vai vuoria? Eikö se näin? Onko noin vuoria? Eihän tää... Ei todella. Osloon saavuttiin illalla. Oli hieman ruuhkaa Oslon läpi ajo ohitusteillä. Siinä jouduttiin ehkä tunti olemaan ruuhkassa. Mutta sen jälkeen sujui matka leppoisasti kohti Bogstad-campingia, joka on Holmenkollenin vieressä.
Majoitushinta Bukstadissa oli kallein koko reissussa, siinä oli reilu 60 € yöltä sähkön kanssa. Tosi siisti uusi leirintäalue. Suosittelen, jos on kulkua Oslon suunnalla. Ja jos golfista tykkää, golfkenttä on myös vieressä. Samoin uimaranta, tosin siellä ei hirveästi ollut muita uijia, mutta Noalle oli tärkeää päästä uimaan, kun Karlstadissa matkan varrella ei päästy uimarannalle ollenkaan Sinileveen takia. Illalla sitten suuntasimme katsomaan Holmenkollenia. Peikkopatsas löytyi Holmenkollenin juurelta ja maisemat tosiaankin oli ihan mukin meneviä. Siis on aika rumaat nämä maisemat, minkä sille teet. Ei parempia annettu. Oslon visiitti olikin sitten pikainen yhden yön visiitti, koska seuraavana päivänä lähdimmekin siitä liikkumaan kohti pohjoista. Norjalaisia maisemia onnessaan. No tässä ei ole siellä.
ennen Lillehammeria pysähdyttiin pienelle levähdysalueelle katsomaan vähän maisemia. Ja todettiin, että tämä järvihän on ihan loistava paikka. Voidaan täällä käydä myös uimassa. Kuten kohta seuraavasta pätkästä näette. Jos ei ole pitkään matkaan yhtään syvää. Tule näyttämään se kyllä tänne. Älä heitä sitä Noa. Varokaa. Älä heitä, kun tuot tänne se. Se lensi siihen. Missä? Se oli märkä kivi. Mitä? Onko tuollakin seinä upotettuja verkostaloja? Näitä vois kyllä ottaa kuunnelman päälle. En mä halua. Jolla on kohta tossa, niin ei kannata nyt laittaa. Tää näyttää vähän mukana on. Tulee kalliiksi vuororinteeseen rakentaa. Lillehammer. Ja kun Lillehammerissa ollaan, niin totta kai se täytyy mäkihyppypaikka käydä katsomassa. Ja mehän poikien kanssa kiivettiin tuonne ylös asti. Yli 700 askelta taisi olla rinteessä. Illan päätteeksi löydettiin sitten maaseututie, pieni, kivan näköistä seutua laakson pohjalla ja ruvettiin etsimään yöpaikkaa. Ja yöpaikkahan löytyikin mäen rinteen päältä. Ajettiin pienelle sorakentalle autolla parkkiin ja hetki siellä oltua niin kuulimme lampaiden ääniä ja nehän tulivat katsomaan, että ketäs tänne on tullut heidän seuduilleen.
Seuraavana aamuna jatkoimmekin sitten matkaa kohti Åndalsnesin kaupunkia tai kylää. Ja tarkoituksena oli ajaa Atlantin tielle. Matkan varrella toki pysähdyimme parikin kertaa. Muun muassa hieno koski oli eräänkin parkkipaikan vieressä, kävimme sitä hieman ihastelemassa. Åndalsnesin jälkeen olikin sitten ensimmäinen lauttamatka vuorossa Åfarnesin ja Solsnesin välillä. Lauttamatkan jälkeen olikin sitten vuorossa Molden kaupunki, jossa emme toki käyneet, vaan ajoimme siitä ohitse ja lähdimme kohti pohjoisen suuntaa eli Atlantin tien suuntaan. Atlantin tiellä saimme auton parkkipaikalle, pidimme pienen ruokatauon siellä ja ihastelimme hieman maisemia. Ja onhan tämä Atlantin tie ihan hieno paikka, mutta voisiko sanoa, että ehkä hieman yliarvostettu. Tuossa rampissa nyt niin ihan hirvittävästi pitää isken ruveta kohta kaasuttamaan, niin me päästään toiselle puolelle. Mitä? Jenippa. Minä ajattelin, että se olisi voinut olla. Eikö kun siis hirveätä vauhtia pitää, niin lentää sitten toiselle puolelle. Silti tykkäät merellisiä maisemia katsoa ja et ole koskaan täällä seudulla käynyt, niin onhan tämä tietenkin ihan käymisen arvoinen paikka, mutta en ehkä lähtisi toista kertaa enää pelkästään tämän vuoksi katsomaan tätä paikkaa. Täällä on ihmisiä. Todella paljon turisteja. On ne tottunut, mutta en mä usko, että ne on erityisen innoissaan siitä. Tää on nyt se juttu. Olli
tää on se, mitä mä olen aina halunnut. Tosin en ole tiennyt. menee tuolla kaukana horisontissa. No niinpä menee. Kattokaapas. En välttämättä. Olemme täällä. Ja täällä on Mulla joku... on joku laiva, mut se hukkuu. Täällä on muutama muukin. Ei me pelkästään me. Tuossa olisi joku pysähdyspaikka, jossa olisi sitten tommonen, mutta mitä tuo oli? Suomalaisia. Nostiko ne kättä sulle? Ei. Niin. Me emme mene tuonne, emmehän hyvä, koska en jaksa. Koska kaikki tämä höpölö tulee videolle ja tuolla on ihmisiäkin aika paljon, että emme suomalaiset olla totuttu yhtään tämmöiseen kyllä. Hyi, muitakin. Siinä olisi tuo. Atlantitien jälkeen olikin sitten vuorossa Kristiansundin kaupunki, jossa piipahdimme pikaisesti keskustassa. Ja sieltä jatkoimmekin sitten matkaa kohti Trondheimia. Matka Kristiansundin ja Trondheimin välillä taittui E39 valtatietä pitkin ja siinä oli retkemme toinen lauttamatka. Lauttamatkojen kesto oli noin puoli tuntia molemmissa tapauksissa ja hintaa molemmille lauttamatkoille jälkikäteen tuli noin yhteensä 45 €. Tarkistan nämä summat ja laitan vielä loppuun kaikki summat näkyville. Tie oli varsin tasokasta ja sitä oli paljon tehty uutta tietä ja uutta tietä oli myös vielä tekeillä. Ja ajoimme pikkuteitä kuitenkin, koska siellä oli hieman parempia näköaloja. Matkalla Trondheimiin pysähdyimme yöksi Ellingsgården nimiselle leirintäalueelle, joka oli ehkä hieman parhaat päivänsä nähnyt, mutta edullinen. Ja toki kalastamaankin piti päästä. Hienot maisemat Soovat nyt nimisen järven rannalla. Ajoimme Trondheimin lävitse keskustan kautta, nähdäksemme, että minkälainen kaupunki Trondheim on. Emme jalkautuneet tällä kertaa Trondheimin kaupunkiin, se jääköön toiselle käyntikerralla. Ehkä myöskin siitä syystä, että olimme hiukan skipeitä. Sairastelu alkoi paria päivää aikaisemmin jo Oslon suunnalla, joten ei ollut enää mikään paras olo kenelläkään.
matkalla. Trondheimin jälkeen suuntasimme oikeastaan suoraan kohti Itää ja Ruotsin suuntaan. Ruotsiin saavuttuamme ajoimme Åreen, söimme siellä päivällistä ja jatkoimme matkaa. Åren jälkeen saavuttiinkin pian Östersundiin kaupungin seudulle, mutta emme siinä pysähtyneet, vaan halusimme mahdollisimman nopeasti palata kohti Suomea. Ja Ruotsi on käytännössä valtava maa täältä pohjoisilta osiltaan. Yli 800 kilometriä kertyi Ruotsin puolelle ajomatkaa, eikä ollut maaseudulla juuri mitään nähtävää. Metsää ja joitakin pieniä kyliä siellä täällä ei oikeastaan mitään muuta. Ajoimmekin pitkän matkaa Ruotsissa hyvin pitkälle yöhön, jotta ei tarvitse sitten viimeisenä ajopäivänä enää kovin pitkää ajomatkaa ajaa. Ja yöpaikaksi löytyy Rasteplas-nimisiä levähdysalueita ympäri Ruotsia. Ja sitten oltiinkin jo pian takaisin Suomessa, kun oltiin ajettu monta 100 kilometriä. Mutta käymisen arvoinen reissu tämä kokonaisuudessaan oli. Lähtisin uudestaan ja ehkä ajaisin toisesta suunnasta. Tutustuisin ehkä Trondheimin ja Osloon enemmänkin tällä reissulla. Ja loppuun sitten hieman dataa, paljonko meni aikaa ajomatkoihin, monta päivää oltiin reissussa, mitkä oli reissun kustannukset polttoaineen ja majoitusten osalta. Matkamuistoihin ynnä muihin ostoksiin ei oikeastaan oteta kantaa, koska jokaisella on tietenkin ihan omat tarpeensa ostaa näitä, jos haluaa hankkia.